näyttämään tänään aika paljon pelin suuntaa. Kotijoukkue Kalpa luistelee jälleen, vierasjoukkue JYP on jo hetken aikaa odottanut. On ottelu valmis käynnistymään. Kalpa aloittaa ykköskentällisellä. JYPin vastausta hän on Daryl Boysin kakkosketju. Joonas Lyytinen, joka on tehnyt pakin tontilta jo kaksi maalia tähän alkukauteen, avaa vasemmalle. Tänään hän JYPin neloskentäksi on merkattu tehokentällinen Erik Perrin, Peter Hubacek sekä Tuomas Pilman. Pilman teki eilen kaksi maalia, ne olivat kauden ensimmäiset maalit Pilmanille, ja Lyytinen tarjoilee paikan. Kilpeläinen torjuu Hubacekin yrityksen. Siinä todellinen tarjoilu oman maalin edustalla Joonas Lyytiseltä, joka vähän ihmetteleekin, että mitä hän tuli tässä oikein tehtyä. Salvio taklaa, Kubalikko, Kubalik saa kiekon eteenpäin, 3-2, Rissanen toisesta aallosta, Riikola tulossa, mennään Salosen ohi, Riikola ampuu, tarkki torjuu. Erinomainen hyökkäys tulee Kalpalta. JYP-pelaajat ajavat itsensä syvään tuon luoman lähettämän rännikiekon jälkeen Kalpa-alueelle. Rissasen jättö, Salonen ottaa seisovin jaloin vastaan. Hubacek yrittää viereen, Ilomäki katkaisee, mutta ajautuu vasemmalle kaistalle. Hyvin Ilomäki hallitsee kiekon ja siinä on maalin edessä. Tuo rakentuvassa jo huippupaikka Janne Kolehmaiselle. Tuomas Tarkki on aloittanut JYPin maalissa erittäin hyvin. Jussi Timonen jättää kiekon Ruohomaalle, joka sijoittui viime kaudella Mestiksen pistepörssin kakkoseksi 65 tehopisteellä. Nyt olisi Tuppurainen karkaamassa läpi ajo. Tuppurainen laukoo maalin. Eilen kaksi maalia ja nyt Tuppurainen onnistuu ensimmäiseen erään Kalpan virheen ja kiekon menetyksen jälkeen. Ja se on Tuppuraiselle jo viides maali tällä kaudella. Ja vierasjoukkue pääsee tuulettelemaan. Maalintekoaika 12.40. Yksi. Kovassa maalivireessä on JYPin kultakypärä Jani Tuppurainen, joka on urallaan edustanut 3 kautta myöskin Kalpaa. Lahti. Nyt on keskialueella paljon tilaa. Ikonen. Hietanen polkee keskikaistaa ja siitä syöttö tulee, mutta Valtteri Hietanen ei pysty viimeistelemään SM-liigan uran toista osumaansa. Hyvä hyökkäys tulee jälleen JYPiltä ja ihmeen kaukana 3 Kalpa-pelaajaa olivat. Ja nyt on pelissä eloa. Konttinen Ruohomaa takaisin Konttiselle, joka ei pääse kuitenkaan ampumaan. Halonen, Birner. Birnerin loistava syöttö Kubalik ja siellä oli jo tyhjä maali Ruohomaalla. Mutta ei saa minkäänlaista sivallusta aikaiseksi. Halonen kiertää vanhanaikaisen, mutta Tuomas Tarkki pitää edelleenkin JYPin pystyssä. Tuppurainen. Ja sitten on Nättisen paikka jo tulossa, mutta ei tule kiekko rystyltä mukaan. Hännikäinen punnertaa maalille. Ja kiekko edelleen pelattavissa, se on maali alueella. Nyt Kilpeläinen havaitsee, missä kiekko on. Ja kaikki lähtee Markus Hännikäisen hienosta punnertamisesta suoraviivaisesti maalille ex-jokeripelaaja ajaa. Markus Hännikäinen hänen kauden ensimmäisessä pelissä JYP-paidassa kirjautti tehomerkinnät 1+1. Perinille aloitusvoitto Tuppurainen Kaltevalle. Kalpan paineistus onnistuu. Rissanen, Timonen kaksikko ja tuomarista kiekko on pompata Kolehmaiselle. Ja katsotaan mikä on kaukokarin tuomio. Kampitusrangaistus, ei kuitenkaan rankkaria. Tuntuu vähän siltä, että Puistola ja Konttinen aika lailla vuoron välein käyvät vaihdon pelaamassa. Nyt tulee Riikola, kärkiveivi ja itse rihpauden sisään. Juuso Riikola, uran toinen SM-liiga maali. Tämä on Riikolalle 80. liigapeli ja molemmat osumat hän on tehnyt nimenomaan tämän päivän vastustajan verkkoon. Peli on 1-1 ja siinä on todellinen yksilön suoritus. Juuso Riikola, ikä 20 vuotta, maalintekijänä tasavajalla ottelun puolin välissä. Salmi on kyttäämässä, Viitanen hakee pitkää avausta, mutta Koivisto ehtii hätiin ja Birner tulee tässä näin. Pääseekö kääntämään kämmenelle, yrittää syöttyä Ruohomalle ja takaa tulee Voutilainen ja huippupaikka Kalpalle. Onko sitten kenttäpelaaja vai Tarkki, joka tämän Voutilaisen lähettelyn pystyy torjumaan? Bois. Hännikäinen tulee vierestä. Bois uudelleen ja siinä on luoman paikka!
Upea osuma, vierasjoukkue siirtyy ylivoimamaalilla johtoon ja Mikko Luoma tekee kauden ensimmäisen maalinsa. Maalin syöttäjänä Daryl Boys sekä Markus Hännikäinen. Ja ensimmäinen täysi ylivoimapeli tänään tuottaa Jypille tulokseen kolmannen erän alkupuolella. Lyytinen. Jopas kestää pitkään Kalpalla omista lähteminen Riikolaan. Taustalta tulee Birner. Kilpeläinen katselee sivusilmällä. Joko tulee käskyä lähteä maalilta pois. Voutilainen 2-2! Jukka Voutilainen pysäyttää kello taikaa 58-22. Hyvä peli tähän mennessä. Torjunut Tuomas Tarkki katsoo ihmeissään, mitä oikein tapahtui. Voutilainen kauden kolmas osuma. Aloitusvoitto tulee Kalpalle. Rissanen. Voutilainen jää neliön keskelle. Toisella puolella odottelee Kubalik. Sinne myöskin Koivisto kekkoa. Pelaaja maali! Kubalik 3-2! Ja ei kauaa mene tuosta tasoitusosumasta, kun ylivoimalla Kalpa osuu. 36 sekuntia pelin loppuvaiheessa erottaa Kalpan 2 maalia. Äsken Kalpa oli jäämässä ilman ainuttakaan pistettä, mutta nyt on täysi pistepotti tulossa. Ja Tomas Kubalikin ensimmäinen SM-liigan maali Kalpa paidassa. Maalivahdin liian aikainen vaihto kuulutetaan syyksi ja 14 sekuntia jäljellä. Lahti voittaa aloituksen. Kemiläinen eteenpäin. Tarkki lähtee maalilta pois. Terrin ei saa jatketua. Mitä tekee Koivisto? Pystyy purkamaan. Birner eteenpäin. Voutilainen. Maalia, mutta tyhjyttää Mikael Ruohomaa. Ei tee tyhjiä, mutta Kalpa voittaa tämän ottelun. Huikea kahden viimeisen minuutin ansiosta. Loppulukemat kamppailussa ovat